Hyvää huomenta. Tässä ollaan lähdössä semmoiseen paikkaan Kuopiossa, missä en ole itsekään käynyt. Ja että varmaan moni teistäkään ole käynyt, luonnollisesti. Tämmöinen Etelä-Kuopiossa oleva Vanuvuoren näköalatorni. Tämmöiselle paikalle ollaan menossa. Ja onko se jossain tuolla 30 metrissä huippu, että lähdetään sinne kipuamaan. Ja sitten tässä... Tämä on muuten, olisikohan yli 10 vuotta sitten ostettu paita. Ja niin kuin tässä on tämä muotitietoinen. Mä olen muotitietoinen. Mä en ole muotitietoinen. Minä olen ehkä persoonallinen. Ja niin kuin, että mä tykästyin tähän paitaan silloin, kun minä ostin tämän. Ja nythän tämä umpijunttipaita. Mitä väliä? Mä tykkään tästä ja sillä on merkitystä. Sitä, että minusta on... En todellakaan niin kuin mitään muotia seuraa. Ja hirveä sanana, että joku määrittelisi, että mitä mä laitan päälle. Mä tykkään semmoisesta niin kuin vaikka tästä, että tää on mun näköinen. Ja jos niin kuin muotitietoiset nauraa minulle, niin naurakaa tokkisa. Minua ei haittaa yhtään. Ja sitten iltapäivällä lähdetään 3:30 aikaa ajelemaan sinne Naarajärven vankilaan. Siellä on toivottavasti, mä näen siellä tuttuja vankeja täältä, mitä mä oon täällä Kuopiossa nähnyt. Ja olisi kyllä kiva nähdä heitä uudestaan sille, että niin kuin lähellä siviilin pääsyä. Että ootan kyllä todella mielenkiinnolla sitä. Ja sinnehän mä en tunnollisesti mitään kameroita ota, kun eihän siellä saa mitään kuvalle tälleen. Mutta on kiva. Niin kuin vankilan lähettinä on ollut vuodesta 2015 ja nyt pääsee taas käymään uudessa vankilassa, että... Mielenkiinnolla otan sitäkin. Mut hei, nyt lähdetään kohti Etelä-Kuopioa ja nähdäänpä siellä päin. Tännepä sitä tultiin ja nyt lähdetään seilomaan. Näkötorni 1 kilometri. Ei muuta kuin tuohon suuntaan. Huhhuh, olipa se kapuominen kilometri tuolla polkuja pitkin. Täällä on itikota ihan hirveästi. Nyt pitää lähteä ylöspäin kiippeämään. Nähdäänpä tuolla yllällä. Wow. Siellä on puijoja.
olla lähityössä. Tiedä. Voi vitsi, että huimo, kun kattoo alas. Hieno on paikka. Jari, mitä näet? Kauheita. Mä oon vähän huimastu sen vähän. No minua vähän alkaa huimata tässä nyt se laaja. On muuten. Joku on käynyt 14. Ollaan muuten mallia korkealla sitten. Tänne. Paljonkohan tämä on? 20 metriä vähintään. Ei vitsi, on enemmän. Hieno on paikka. Tosi hieno. On tää meikäläiselle vähän liian korkealla. Käkikukku. Tuolla ei taida kuulua tähän, mutta hieno kun käkikukkuu. Siellä se kuopio takana ja sille jätiällä on. Siellä on muitakin. Että. Hieno on. Jari, oliko käymisen oloinen paikka? Oliko käymisen oloinen paikka? On. Suosittelen. Miinus. Huonolla jalolla tänne ei kannata tulla. Tässä oli tuo aika paha tuo kiipeäminen tänne. Koska, no sen kilometrin, mutta on hieno. Mikä tuo talo on? Ikea. Tuo on Koivumman kartano. On. On hieno. On todella hieno. Tänne puon Kuopiolla sitten muut ja tämmöiset, kello on vähän kuntoa, koska tuo oli aika jumppaaminen tuo tulo tänne. Missä on riistavesi? Mut on. Mikä ilman suuntaan. Hieno on paikka. Tosi hieno. Tämmöstä tänään ja ei muuta kuin hyppeä. Mikäs päivä nyt oli? Keskiviikko vai tiistai? Muista ihmekä päivä. Ihan sama. Semmonen. Tästä oli matko autolla tulla tuota keskustasta semmonen 18 kilometriä. Ja ai tätä suomalaista luontoa. Kyllä tää on niinku kaupunkilainenkin pääsee tälle luontoon, niin on tää kesällä. Tää on niin ihanaa, että ei mitään järkeä. Linnut laulaa, tuuli humisee huissa ja päässä.